Jo nuorempamme kuultiin, miten ennakkoluulot valtas näkemyksen meistä. Luulot, jotka halus laittaa meidät tiettyyn boksiin ja kertoo meille, keitä me oltiin. Me oltiin työttömiä, rikollisia, verorahoilla eläviä mamui. Mutta ei hätää, me oltiin totuttu siihen. Todellisuus ei voisi kuitenkaan olla yhtään kauempana. Me ollaan niitä, jotka on kirjoittamassa omaa tarinaa siitä, keitä me ollaan, ja muokkaamassa käsityksiä valkokankaalta käsin. Me luodaan uutta kulttuuria muodin, taiteen ja teknologian parissa ja varmistetaan, että tuleva sukupolvi on mukana muutoksessa. Me ollaan mukaan ratkaisemassa Suomen suurimpia ongelmia ja mahdollistamassa työmahdollisuuksia jopa 10 000 henkilölle. Me luodaan uskomattomia hetkiä, jaetaan inspiroivia tarinoita ja luodaan tilaa erilaisuudelle. Ne luuli, että ne voi kirjoittaa meidän tarinan. Ne luuli väärin.